No se on Riiska tässä, terve! Mä löysin täältä palvelun täältä netistä ja nyt olisi kuule semmonen aika, että pitäisi löytää uusi vaimo, kun Tatjanan kanssa meni poikki 3 vuotta sitten. Paina 1, jos haluat kauniin naisen, paina 2, jos haluat ruman naisen, paina 3, jos haluat ihan ok naisen. Jaha, no ehdottomasti kaunis nainen. Paina 1, jos haluat, että hän tekee kotityöt, paina 2, jos haluat, että sinä teet kotityöt, paina 3, jos haluat, että teette yhdessä kotityöt. No kyllä, nyt kun saa valita, niin oishan se kiva, jos hän tekisi sitten kaikki ne työt. Paina 1, jos haluat säilyttää mielipiteesi ja miehisyytesi, paina 2, jos haluat olla tossun alla, paina 3, jos haluat olla semisti tossun alla. En kyllä halua olla tossun alla, viime suhteessa olin kyllä aika pahasti. Onpas hyvä palvelu. Paina 1, jos haluat, että hän antaa sinun nauttia olutta. Paina 2, jos haluat, että hän motkottaa oluen juonnista. Paina 3, jos sixpacki viikossa on riittävä määrä. No todellakin haluan juoda olutta ihan niin paljon kuin lystää. Tämä valinta kuuluu vain Platinatilin käyttäjille. Ole hyvä ja valitse toinen vaihtoehto. Jaha, no otetaan sitten se sixpacki viikossa. Kyllä se on ihan ok se. Sitten ilmoita tiedot itsestäsi. Ammatti, kuinka paljon tienaat, munan pituus. Jaha, maanrakennusmies, 2200 euroa kuukaudessa ja 13 senttimetriä. Valitettavasti näillä tiedoilla ei löytynyt sinulle sopivaa kumppania. Kumppani olisi kuitenkin löytynyt valinnoilla ruma nainen, sinä teet kotityöt tossun alla ja kuuntelet motkotusta oluen juonnista. Paina 1, jos haluat muuttaa hakuehtoja.